rokoko kirkko, mitä on nähty, se on muuten ortodoksi kirkoksi. Tuolla ylhäällä Jumalan silmä, kolme. Takana tuo koko kortteli on sitten jesuiittojen oppilaitoksia, ihan niin kuin Prahassa, eli se valtavan suuri alue sen sillan päällä, tuota, katoksen kirkon kelkaan. Neuvoaikana tässä oli. Sen geton keskellä on kuitenkin kaupungin vanhin katolinen kirkko, joka on samankaltainen porras pääty, kun oli toi keskiaikainen rakennus. Tällä ei ollut mitään tehdasta, mutta hän antoi turvakirjeet juutalaisille. Ja tuota, hänellä on oma muissa merkkiläisen pystytelliseen, eikä liettä. Varsin vaatimaton ja kovin paljon tekstejä. Aika hurjaa, jos maailman turvallisuus on joku tässä lapsen varassa. Kirkko, joka on muutettu yliopiston juhlasaliksi. Se on alueen pääpaikka, johon sisältyy myös Minsk. Minskia hallittiin täältä käsin. Muuten tuo kunnioittava talo tuolla on Miten se olisi mäkki?